Tänä aikana on ehkä liiaksi, tai minä uskon, vaan me näemme sellaista hengellistä viihdettä, joka ei ole elämäksi. Tämä Jumalan kirja on annettu meille ihmisille, että siinä on meille elämä. Täällä sananlaskuissa sanotaan tällä tavoin. Sananlaskujen 4. luku muistaakseni. 4. luku. 20. jae. Poikani, kuuntele minun puhettani, kallista korvasi minun sanoilleni, älkööt ne väistykö silmistäsi, kätke ne sydämesi sisimpään, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Jumala on kätkenyt tähän sanaan elämän. Tässä sanassa on elämä. Tämä ei ole kuollut kirjain, jos Jumala saa sen kautta ilmestyä. Jos sana ja henki yhtyvät, niin siitä tulee elämää. Sinne, missä tämä ihmeellinen Jumalan virta menee. Täällä sanottiin, sillä ne ovat elämä sille, jotka ne löytää, ja lääke koko hänen ruumiillensa. Kuulitko? Parantuminen Jumalan siipien alle. Niin moni kirous kalvaa Jumalan kansaa tänä päivänä. Tiedättekö, että muun muassa siellä Jaakob puhuu siitä, kuinka lopun ajan rikkaat kristityille ja kristittyjen rikkaudet, minäpä avaan täältä, kun Jumalan henki tahtoo näin johdatella tähän alkuun, niin Jaakobin kirjeestä meille hyvin profeetallisen sanoman Suomenkin Sionille. Täällä sanotaan näin 5. luku. Kuulkaa nyt te rikkaat, itkekää ja vaikeroikaa sitä kurjuutta, joka on teille tulossa. Teidän rikkautenne on märännyt ja teidän vaatteenne ovat koinsyömät. Teidän kultanne ja hopeanne on ruostunut ja niiden ruosto on oleva todistuksena teitä vastaan ja syövä teidän lihanne niin kuin tuli. Te olette koonneet aarteita viimeisinä päivinä. Tiedättekö muuten, että kun meillä on vaatteet ja ruoka, jokapäiväinen leipä ja iankaikkinen elämä Kristuksessa, Kristus Jeesus on meidän sisimmässämme, meidän elämä on silloin jumalallisesta näkökulmasta nähtynä, me elämme silloin yltäkylläisyydessä. Ja kaikki, mikä siitä ylitse menee Jumalan mittapuun mukaan, on rikkautta. Rikkauttahan on sekin, jos meillä on Jeesus, mutta maallisessa mielessä, mikä menee ylitse. Katso työmiesten palkka, jonka te vainioitte ne niitä, joita olette pidättäneet, huutaa, ja leikkuumiesten valitukset ovat tulleet Herran Seebautin korviin. Te olette herkutelleet maan päällä, hekumoineet, te olette sydäntänne syötelleet teurastuspäivänä. Tämä ilmiö on näkyvissä Jumalan kansassa, niin sanotussa kansassa, on väkevästi näkyvinä viimeisinä päivinä ennen Herran tulemusta, sillä te tiedätte, jos täällä on maanviljelijöitäkin, sikoja esimerkiksi syötetään, ainakin ennen vanhaan tehtiin, ennen teurastuspäivää. Ja näin tulee käymään niin sanotun Jumalan kansan keskellä. Ihmiset, yhä enemmän lihan himot saavat valtaan, yhä enemmän eletään itselle ja niin edespäin. Vanhuskaan te olette tuomineet ja tappaneet, hän ei vastusta teitä. Mutta tuossa oli puhe Jumalan sanasta, että se on lääke koko hänen ruumiillensa, meidän ruumiille. Täällä Miikassa sanotaan tällä tavoin, minä ihan tässä koen Herran ohjauksena, että minä tuon tästä. Jumalan kansa on sairasta ja tulee sairastumaan yhä enemmän, mitä syvemmälle se menee näihin rikkauksiin ja kaiken maailman himojen ja halujen orjuuteen. Täällä sanotaan Miikan kirjassa, jos Herra suoja oikein muistan. Täällä sanotaan 6. luku. Vieläkö 10. jae, vieläkö ovat jumalattoman talossa vääryyden aarteet ja vajaa kirottu mitta? Olisinko minä puhdas, jos minulla olisi väärä vaaka ja kukkarossa petolliset punnuskivet? Sen rikkaat ovat täynnä väkivaltaa. Sen asukkaat puhuvat valhetta, kieli heidän suussansa on pelkkää petosta, ja kuunnelkaa.
Niinpä minäkin lyön sinut sairaaksi, teen sinut autioksi sinun syntiesi tähden. Tämä on niiden kohtalo, jotka käyttävät väärin Jumalan heille uskomaa tavaraa ja asiaa. Ja tämä on ennustettu lopun ajan kristityille. He hylkäävät elävän sanan, elävän tien. Ja tulee suuri luopumus, niin kuin Timoteuskirjeessä kirjoitetaan täällä 3. luku. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihan miehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaista karta. Ja tämä on jokaiselle meille tänä iltana sen kaltaista karta. Mitä tämä puhuu, tämä toinen Timoteuskirjeen 3. luku meille? Se puhuu sitä, että on tällainen joukko, joissa on jumalisuuden ulkokuori. He ovat itse rakkaita, raha-ahneita, kaikkia hekumaa täynnä. Kuitenkin he kulkevat kokouksissa, heillä on uskonnolliset kuviot, kaikki pyörii. He haluavat olla uskonnollisia ihmisiä, jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen elämän. He kieltävät sen sanan, minkä Jumala on heille lahjoittanut. He kieltävät Jeesuksen todellisuuden. He kieltävät itse asiassa Kristuksen kaiken sen kautta. Tänä päivänä yhä enemmän, ajatelkaa, saa hengellinen viihde sijaa Jumalan kansan keskellä. Jos katselette kirjapöytää ja musiikkiesityksiä, kaikki ihan valtavalla voimalla tulee. Pitää olla paljon ohjelmaa, pitää olla lauluja joka väliin, täytyy olla kuoroja, kaikkea näitä etsitään. Katsokaa, kuinka Jumalan kansa rakastaa viihdettä ja viihtymistä ja siinä elämistä on jumalisuuden ulkokuorta. Ja sieltä, mistä puuttuu elävä Jumalan ilmoitus, elävä Jumalan sana, sinne tulee automaattisesti tilalle uskonnollisuus ja uskonnollisuuden henki. Ja kuolema täyttää sen. Ja se on meidän joka ikisen kohdalla lähellä, rakkaat ystävät, tänä aikana. Aina kun Jumalan hengen tuore voitelu, Jumalan yhteys meidän elämästämme jää sivulle, aina me olemme astumassa uskonnollisuuden hengen alueelle ja uskonnolliset menot alkavat meidän elämämme kohdalla toteutua. Jumala ei tahdo, että hänen kansansa kulkee tätä tietä, vaan että hänen kansansa löytää armon avuksi oikeaan aikaan, löytää Kristuksen, josta Raamattu sanoo, että sana tuli lihaksi. Sana tuli lihaksi. Miksi sana tuli lihaksi? Sinun ja minun takia hän tuli lihaksi. Jumala Jeesuksessa, Kristuksessa, hän tuli lihaksi, että meillä olisi siis elämä, jonka Jeesus lahjoittaa. Täällä sanotaan hebrealaiskirjeessä tällä tavoin, 12. luku. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa, ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessä olevassa kilvoituksessa, silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjää Jeesukseen, joka hänelle tarjon olevan ilon sijasta kärsi ristin, häpeästä välittämättä, ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Siitä me löydämme iankaikkisen elämän, joka tarjotaan meille jokaiselle. Jeesus on uskon alkaja ja täyttäjä. Hän on alfa ja omega, niin kuin Raamattu sanoo.
Hän on uskon aloittaja. Kenelläkään olisi uskoa ilman, että Jeesus Kristus ilmestyi lihassa tänne ja antoi itsensä uhrina, antoi Kolkatalta sen armon, että me saamme astua sisälle Jeesuksen uskoon ja Jeesuksen voimaan. Ja Jeesus kasvattaa, Jumalan armo kasvattaa niin, että me hylkäämme jumalattomuuden ja kuljemme eteenpäin Herran voimassa tiellä. Ja kaiken sen vaikutin on ainoastaan Jeesus Kristus. Ei ole ihme, että Jumalan henki on tänään puhunut meille siitä väkevästi, kuinka meidän tulisi antautua tälle ja nimenomaan tänä aikana Jeesuksen seuraamiseen. Ja jos koskaan, niin me kuulemme Jumalan hengen äänen sanoman tänä aikana, niin kuin ilmestyskirjassa viimeisellä sivulla sanotaan ja viimeisessä luvussa näin, että ja henki ja morsian sanovat tule, ja joka kuulee sanokoon tule, ja joka janoaa tulkoon, joka tahtoo joka tahtoo ottakoon elämän vettä lahjaksi. Tänään Jumala tahtoo kutsua kansansa juomaan juottopaikoille, juomaan Kristusta, juomaan iankaikkista elämää, sitä elämää, joka on rakkautta, joka on lempeyttä, todella taivaallista, kun me katselemme Jeesuksessa, joka saa kaikkia hengen hedelmää meissä aikaan, tulemaan Jeesuksen tykö. Lopun ajassa tulee olemaan tällainen väkevä, uskonnollinen ryhmittymä, joukko, joka tulee kasvamaan. Ja se tulee aina sinne, missä Jumalan henki jää syrjään ja syrjäytetään Jeesus Kristus elämän antajana. Kaikkialle sinne tulee. Ja Jumalan tahto on, että me olisimme Jeesuksen seuraajia joka tilanteessa. Täällä sanotaan korintolaiskirjeessä, toisessa korintolaiskirjeessä tällä tavoin. 6. luku. Hänen työtovereinaan me myös kehoitamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi, sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Usein tätä kohtaa, rakkaat ystävät, lainataan uskomattomien kohdalle ja osoitetaan uskomattomia, mutta korintolaiskirje on kirjoitettu alun perin uskoville, Korinton seurakunnalle, uskoville kirjoitettu. Ja Raamattu ilmoittaa, että joidenkin kohdalla voi Jumalan armo jäädä turhaksi, tyhjäksi. Me elämme niin merkillistä aikaa. Määrätyllä tavalla minä koen hengessä ja monet kokevat. Se on, kuulkaa rakkaat ystävät, saatanan valhe. Jos joku odottaa, että joku kirkkolaitos, kirkkojärjestelmä, joku inhimillisesti organisoitu herätysliike tai kirkkokunta uudistuisi, tiedättekö, se ei koskaan tule tapahtumaan. Me elämme aikaa, jolloin tuossa, niin kuin me luimme ilmestyskirjasta, henki kutsuu, morsian kutsuu. Henki kutsuu, pyhä henki kutsuu morsius seurakuntaa Kristukselle, on tehnyt sitä 2000 vuotta jo lähes. Ja kutsuu tänä päivänä, ja me elämme siinä ajassa, jolloin tämä kutsu kuuluu yhä väkevämmin, missä ihminen vaeltaa näissä kuolleissa teoissa, ihmisten tekemissä kuolleissa teoissa ja sielunvihollisen myöskin vaikuttamana kuolleissa uskonnollisissa teoissa. Sanon näin tässäkin näin, että me olemme helluntaissa. Tämä kokous, ainakaan minun sydämelleni, ole tullut siinä mielessä, että kun on helluntai. Tiedätkö, tämä on monelle hyvin syvästi uskonnollinen juhla. Uskonnollisuudessa ei koskaan mitään elämää. Tiedätkö sinä, että uskonnollisuudessa, vaikka sinä viettäisit kuinka helluntaitasi, sinä tulee silti hengellä täytetty. Et ole, et koskaan. Pääsiäinen, vaikka sinä viettäisit pääsiäistä kuinka, niin se ei tuo sinulle pelastusta. Vaikka sä olet kuinka uskonnolliset, kulkisit joka päivä kirkossa tai rukoushuoneella, se ei tee sinua eläväksi. Mutta minä kerron, mikä tekee sinut eläväksi. Se Kolkatan uhri, joka 2000 vuotta sitten naulittiin ristillä. Ja minun pääsiäiseni on joka päivä.
Minun juhlani on joka päivä, koska elämä asuu minussa. Minussa ei asu uskonnollisuus eikä uskonnollisuuden henki, vaan itse elämä Kristus asuu minussa veressä ja hengessä ja sanassa. Tämä on evankeliumia tänäkin päivänä. Helluntai ei ole tarkoitettu joksikin uskonnolliseksi juhlaksi. Kaikki, mikä kirjoitettu on, se on tarkoitettu elämäksi, sillä Jeesus Kristus itse on Jumalan sana tänäänkin. Helluntai tarkoitettiin elämäksi niin, että sinä viihtyisit ja olisit joka päivä täytetty Jumalan hengellä ja voimalla. Tämä eroittaa meidät uskonnollisuudesta ja uskonnollisuuden hengestä ja voimasta. Te tulette huomenna kuulemaan, ehkä tänään kuulleet hienoja puheita helluntaista, mutta ne ovat kuolleita tekoja, ellei ihminen ole täynnä pyhää henkeä. Vain se auttaa. Kaikki juhlat, joka ihminen yrittää omassa voimassa viettää, ovat kuolleita uskonnollisia tekoja. Ja nämä tulevat, kuulkaa, syvenemään nämä juhlat ja kaikki. Syvemmälle mennään, koska me näemme, että me elämme aikaa, jossa kaikki niin sanottu porttous tai Raamattu puhuu porttoutena. Kaikki se uskonnollisuus, se tulee valtaamaan ne sydämet, jotka eivät seuraa Jeesusta Kristusta. Ne joutuvat sen valtaamiksi, sillä ihminen ei itse voi mitään. Ainoastaan Jumala voi armostaa meidät pelastaa, kun me vastaanotamme, mutta ihminen voi itsessään vastustaa näitä uskonnollisuuden voimia. Ainoastaan silloin, kun elämä on meissä. Ainoastaan silloin me voimme elää Herrassa. Ja niin kuin tuossa edellä mainitsin, me ehkä odotamme, että tapahtuisi uudistus näissä, mutta ei koskaan tule tapahtumaan. Olkoon mikä tahansa ulkopuolella Raamatun ihmisen pystyttämä organisaatio, järjestö. Olkoon mikä tahansa tällainen inhimillinen, se ei ole totuudesta. On yksi, joka pysyy iankaikkisesta ja kaikkisesta, on tämä ilmoitus. Tämä tulee pysymään aina ja iankaikkisesti. Joka elämänsä tälle kalliolle rakentaa, se on viisas rakentaja. Ja tulkoon minkälaiset antikristilliset myrskyt ja tuulet. Se rakennus ei sorru eikä tule sortumaan koskaan eikä milloinkaan, koska itse taivaan Jumala vastaa siitä, mitä hän on kirjoittanut. Kaikki muu tulee, ja minä uskon näin, että jos koskaan, niin Jumalan henki kutsuu syvälliseen itse tutkisteluun sitä, mitä sinun hengellinen elämäsi on ja hengellinen todellisuutesi on. Että se olisi Jumalan hengen valtaamaa, Jumalan hengen elävöittämää, että Kristus, Jeesus todella asuisi sinussa. Ja myöskin, että me emme puhuisi Kristuksesta jonakin Galilean miehen, joka kerran kulki, tai kerran sellaisen, joka tulee. Totta kai hän tulee ja on kerran kulkenut, mutta että Jeesus Kristus asuisi sinussa elämänä todellisena, että sinä koettelisit, onko Kristus sinussa ja onko sinun uskon elämä sinun vaelluksesi sananmukaista. Mikään näistä järjestelmistä ei, kuulkaa, tule uudistumaan. Ja minä koen, ei tämä ole, rakkaat ystävät, sellaista aikaa, jossa tapahtuu hyvin radikaalia. Henki kulkee missä tahtoo ja puhaltaa ja kutsuu. Henki sanoo siellä ja täällä yksityisessä elämässä, eroa tuosta pois, tuosta synnistä. Älä rakasta tuota epäjumalaasi enää. Katso, tämä asia ei ole minun kirjoitukseni mukainen. Jumalan henki opettaa. Jo vanhan liiton päivillä Hesekiel 36, Jeremia 31 luvuissa ennustettiin Israelille tulevasta ihanasta tilanteessa, jolloin Jumala itse vaikuttaa pyhän henkensä kautta, että uskova ihminen toimii ja tekee hänen tahtonsa. Me elämme tätä aikaa seurakuntana. Israelille tämä ihana lupaus tulee eräänä päivänä kansakuntana, mitä ilmeisemmin ei kovin pitkä aika ole enää siihen, kun Israel kohtaa tämän ihmeellisen uudesti syntymisen. Kun Jumala Herrana ja kuninkaana hallitsee lihallista omaisuuskansaa, mutta me pakanat saamme omistaa sen. Ja myöskin jäännös Israelista, sen armon valinnan mukaan, mikä Jumalan suunnitelmissa on.
Tämä on ennustettua. Se elämä, joka meissä on, niin se on ennustettu. Se on Jumalan todellisuutta. Ja tänä aikana Jumalan henki kutsuu ja käy sydämeltä, kulkee tässäkin huoneessa ja opettaa, niin kuin siellä Jesajassa sanoo, että kuinka sitten heidän opettajansa sanoo heille henkilökohtaisesti, minne mentävä, kuinka kuljettava. Teissä tulee olla, jos jollakin ei ole sydämessään tätä voitelua, niin minä sanon, etsi Herraasi, etsi niin kuin täällä sanotaan tästä opettajasta tällä tavoin. Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä, 2. luku 27, mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet, ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta eikä ole valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Löydätkö sinä tämän voitelun itsestäsi? Tämä on kallisarvoisimpia asioita Jumalan kansan keskellä. Jumalan kansa on tänä päivänä kiinni. Se etsii ja haalii itsellensä korvasyyhyn opettajia, mutta se ei halua itse etsiä Jumalaansa ja Herraansa. Siksi siltä puuttuu elämä, joka eroittaisi sen maailmasta. On hyvä, että on opettajia, mutta meillä jokaisella tulee olla kotiopettaja. Meillä tulee olla se voitelu, joka opettaa, jonka kautta me koemme, että onko julistettu sana, onko se pyhässä hengessä julistettua vai ei. Onko se totuuden henki, joka siellä puhuu vai mikä siellä puhuu. Me tarvitsemme tässä lopun ajan taistelussa, me emme kestä muuten, rakkaat ystävät. Jumalan erottelu on käynnissä. Jumala kulkee ja kuulkaa, ei mikään näistä järjestelmistä tule, minä vielä sanon, ei tule uudistumaan. Jumala kutsuu Kristuksen ruumista ulos kaikesta saastaisuudesta. Jumala kutsuu sen takaisin vanhurskaisiin tekoihin. Jumala puhdistaa kansaansa, Jumala puhdistaa ylkäänsä varten kansaa, joka ahkeroitsee hyviä tekoja, joka etsii häntä ja puhuu, jolleka hän saa puhua, Jumala puhua. Jumala tekee sitä, rakkaat ystävät. Ja meidän täytyy kaikessa palata Raamatun linjoille. Joka asiassa Jumala tahtoo viedä etsiä jälleen. Tämä sana on elämä. Sen kautta me kestämme lopun ajan taistelussa, rakkaat ystävät. Tänään Jumalan kansaan tulee sisälle paljon aineesta, joka ei ole Jumalan mieluista. Tänään ihmiset pelastuvat käden nostamalla. Tänään on kaiken näköisiä temppuja tehdään Jumalan kansan keskellä. Jos täällä on joku uskomaton ystävä, niin minä kerron sinulle, mikä on Raamatun tie pelastukseen. Ja minä uskon näin, että näilläkin alueilla Jumala tahtoo, että me palaamme elämän lähteelle. Tiedämme, kuinka tulla ja mistä me tiedämme, kuinka me olemme pelastettuja. Raamattu sanoo täällä näin apostolien teoissa tällä tavoin. 2. luku, 36 eteenpäin. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Raamattu sanoo, tehkää parannus. Tehkää parannus. Ilman parannuksen tekemistä ei tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Vaikka nostettaisiin käsiä, 10 käsiä tässä huoneessa, niin se ei merkitse sitä, että sinä olet pelastettu. Eikä se ole mikään Raamatun mittapuu pelastukselle. Ei Raamattu sano missään, että käsiä nostamalla pelastutaan, mutta mitä Raamattu sanoo pelastuksesta? Raamattu sanoo täällä hyvin selvästi, ja uskon, että Jumalan tahto on, että me palaamme Jumalan asettamaan sanaan näilläkin alueilla. Raamattu sanoo täällä näin, että 10. luku roomalaiskirje.
6. jae, mutta se vanhurskaus, joka uskosta tulee, sanoo näin. Älä sano sydämessäsi, kuka nousee taivaaseen, se on tuomaan Kristusta alas, tai kuka astuu alas syvyyteen, se on nostamaan Kristusta kuolleista. Mutta mitä se sanoo? Sana on sinua lähellä, sinun suussasi, sinun sydämessäsi. Se uskon sana, jota me saarnaamme. Jeesus Kristus ei muuten tule tämän lähemmäksi sinua. Hän elää sanassaan. Hän elää voidellun sanoman kautta. Hän elää meidän keskellämme, kun me uskossa saarnaamme sanomaa elävästä Herrasta vapahtajasta. Hän on jokaista meitä lähellä ja jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, sanoo Raamattu, pelastuu. Jos sinä koet, että Jeesuksen Kristuksen sana, hän itse sanassaan pyhässä hengessä kutsuu sinua pelastukseen, niin avaa sydämesi hänelle. Ja nyt tässä kerrotaan näin, tai jatketaan näin. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Siinä on Raamatun tie pelastukseen. Raamattu ei tunne mitään käsien nostelemisia. Raamattu tuntee yhden nimikkeen, nimittäin Luukkaan evankeliumissa Jeesus itse sanoo näin. Mutta minä sanon teille, jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, myös ihmisen poika tunnustaa Jumalan enkelien edessä. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, se kielletään Jumalan enkelien edessä. Siinä sinä kuulit. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jos täällä on joku ihminen, joka näkee, että minä olen syntinen ihminen, huura avuksesi Herran nimeä. Se on Jumalan vaikuttamaa, jos sinä huudat avuksesi Herran nimeä. Ja kun sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ihmisten edessä, sinä kerrot, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Minä olen antanut elämäni hänelle. Anna todistuksen hänestä. Jeesus tunnustaa sinut enkelien Isän edessä. Kuulkaa, ei ole mitään muuta tietä Raamatussa neuvottu. Jeesuksen veri puhdistaa sinun sydämesi kaikesta vääryydestä palvelemaan elävää Jumalaa. Pois niistä kuolleista teoista. Kulkemaan Jeesuksen askelissa. Ystävät, tämä on vielä Raamatun tie tänäänkin. Ja yhä selkeämmin meidän täytyy erottaa se, mikä on Herrasta. Yhä selkeämmin pitäytyä näilläkin alueilla Jumalan sanaa ja Jumalan ilmoitukseen. Jumalan kansa hukkuu, sanoo Raamattu, kun se on tietoa, kun se on taitoa vailla, kun sillä oli Jumalan ilmoitus esillä ja se ei tutki kirjoituksista, kuinka asiat ovat. Ja ellei me tutki kirjoituksista, niin kuinka me tiedämme, kun meille julistetaan sanomaa, mikä on Jumalan totuus kaikessa. Kun me etsimme, niin meidän tulee etsiä Herraa ja hänen sanaansa. Kun me näin kokoonnumme yhteen, ainut vaikutit on Jeesus Kristus, jos meidän sydämen on oikea Jumalan edessä. Silloin Jumala saa puhua ja Jumala saa vaikuttaa. Täällä on ihmisiä, jotka tarvitsevat, minä ja sinä. Me tarvitsemme tuoretta yhteyttä tänä aikana Jumalan puolelta ja omalta puolelta valvomista ja etsimistä, että Jumala saa puhua meille, että me olisimme jaloja kristittyjä, että Jumala saa kuljettaa, että me emme tukeutuisi mihinkään ihmisen antamaan järjestelmään, eikä ihmisten puheisiin, vaan Jumalan sanaan, Jumalan ilmoitukseen. Sillä vain Jeesuksessa on elämä, vain Jeesuksessa on voitto kuolemasta, vain Jeesuksessa on voitto tästä pahasta ajasta. Kaikki on hänessä. Ei ole mitään muuta nimeä, jossa meidän tulisi pelastua. Ei ole mitään muuta turvapaikkaa, jossa me saamme kokea Jeesuksen kohtaamisen.
tai Jumalan kohtaamisen. Täällä Johannes kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessä, ensimmäisessä luvussa näin alusta. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketimme, siitä me puhumme elämän sanasta. Elämän sanasta. Ei sana yksistään, vaan elämän sanasta. Te eksytte sen tähden, kun te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Ja Raamattu kehottaa meidän käymään ja ruokkimaan itseämme sellaisissa paikoissa ja sellaisessa tilanteessa, missä me saamme juoda hengellisesti väärentämätöntä maitoa. Hengellisesti väärentämätöntä maitoa. Jumalan sanaa, joka on hengen miekka, hengessä julistettua Jumalan sanaa, uskossa julistettua Jumalan sanaa. Tuossa veljen kanssa keskusteltiin, että on tyhjentävä sana, kun Raamattu sanoo, että kaikki mikä ei ole uskosta on syntiä. Se on totta. Ilman uskoa on mahdoton olla utollista. Minä en voi, rakkaat ystävät, enkä usko, että Esakaan voi valmistella saarnoja valmiiksi, koska uskon voiman täytyy yhtyä. Sen tähden me olemme niin heikkoja kuin olemme tuossa. Ei voi sanoa mitään. Kun minä tälle paikkaan tulin, niin ei ollut muuta sanaa kuin, että Herra, avaa sinä tähän tyyliin. Uskon varassa me voimme julistaa niin, että syttyy myöskin uskon kuuliaisuus ihmisiin. Jumalan sanoma on tänäänkin vielä sidottu siihen, että ihminen, joka tulee hänen tykönsä, on ehyesti hänelle antautunut, ja hän etsii niitä, jotka ovat ehyellä sydämellä hänellä antautuneena, jotka eivät turvaa omaan ymmärrykseensä, vaan turvaavat kaikesta sydämestä Herransa. Ja näiden lapsen mielisten sydämen ja mielen Jumala täyttää sanomallansa ja antaa tulla sanomansa ja vaikuttaa pyhässä hengessä ja voimassa, että se myöskin tavoittaa kuulijan joko tälle elämäksi tai kuolemaksi. Minä toivon, että se mitä me saamme tänä iltana välittää teille, olisi teille elämäksi. Tässä sanotaan näin, että ja elämä ilmestyy ja me olemme nähneet sen ja todistamme siitä ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän. On auktoriteettista sanoa, voisiko sanoa, julistivat iankaikkista elämää. Heillä oli todellisuus, jota he veivät eteenpäin. Tiedättekö, mitä uskomaton maailma tänä päivänä kaipaa? Syy ei ole se yksinomaan siinä, että on niin paljon materialismia uskomattomien ihmisten ympärillä. Sillä Raamattu ilmoittaa näin. Hän, joka meissä on väkevämpi kuin mikään tässä maailmassa oleva. Uskomattomat ihmiset tänä päivänä, ne odottavat enemmän, että he näkisivät jotain muuta kuin kuollutta elämää. He odottavat, että he näkisivät meidän kauttamme Kristuksen todellisuuden. Monta kertaa, kun minä olen keskustellut ja kun olen keskustellut uskomattomien kanssa, niin he näkevät paljon selkeämmin monet asiat kuin uskovaiset näkevätkään. Jos he näkisivät pisarankin elämää, iankaikkista elämää vietävänä jonkun ihmisen tykö, Kristus Jeesus todellisena, ei jonain 2000 vuotta sitten eläneenä todellisuutena, vaan todellisuutena tänä päivänä, niin tämän maan ja kansan keskellä, rakkaat ystävät, tapahtuisi enemmän. Me luulemme, että kun me muutamme virsikirjoja, kun me muutamme laulukirjoja, kun me muutamme Raamatun kansanomaiseksi, niin me luulemme, että ihmiset tulevat uskoon ja tulevat Jeesuksen tykö. Mutta se on sielunvihollisen saatanan valhe, koska Raamattu sanoo näin, että luonnollinen ihminen ota koskaan vastaan, eikä voi ottaa vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on. Hän ei voi ymmärtää, vaikka tämä kirjoitettaisiin kuinka kansanomaisesti, hän ei voi koskaan tulla omalla järjellänsä sisäpuolelle tämän kirjoituksen. Vain Jumalan henki voi avata, vaikka olisi se kaikkein vanhin suomalainen käännös, Mutta kun Jumalan henki saa, ja kun ihminen lukee, Jumalan henki saa siitä paikasta käyttää ja ottaa sen sanan, niin se ihminen uudesti syntyy sen sanan ja hengen kautta. Ja tätä sanomaa me tarvitsemme, rakkaat ystävät.
Tänä päivänä me tarvitsemme Jumalan kanssa, joka uskaltaa mennä uskomattomien tykö sanomaan Jeesuksen nimessä sairaalle, että nouse ja käy, tai muulla tavalla Jeesuksen todellisuuden viemään sinne, palvelemalla, auttamalla, kärsimällä, ottavalla ristin. Voi kuinka rakkaat ystävät, tänä aikana tuntuu siltä, että kaikkialla poljetaan ja häväistää Jeesuksen ristiä. Raamattu sanoo niin, että ilman kuolemaa ei ole elämääkään. Ilman luonnollisen ihmisen kuolemaa. Ja ilman sitä me emme voi, täällä roomalaiskirje 6. luvussa, täällä sanotaan näin, 6. luku 5. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa. Tämä on sama juttu kuin kirjaimenkin kanssa. Se on kuollutta kirjainta ilman elämää. Sinun hengellisyytesi voi olla kuollutta uskonnollisuutta, ellei sinun oma elämäsi saa kuolla Kristuksen kanssa, ellet sinä kasva yhteen Kristuksen kuoleman kanssa, sillä hän kuoli ristillä meidän puolestamme, että hänen ylösnousemusvoimansa voisi valloittaa sinut ja minut, että meidän vanha ihmisemme olisi kukistettu Jumalan hengen ja voiman avulla niin, että Kristuksen kuva ja kaltaisuus tulisi meistä näkyviin, että uskomattomat näkisivät ja kokisivat Jeesuksen todellisuutta meidän kauttamme. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin me olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa. Mutta mitä me näemme ympärillä? Jumalan kansa hakee viihdettä. Ei siinä ole mitään kuolemaa. Jumalan kansa hakee kirjoja. Tiedättekö, ajatelkaapa hetkinen asiaa. Alkuseurakunta on ihmeellinen seurakunta ja alkuseurakunnan pyhät. Kun me katsomme alkuaikoja, me katselemme näitä kirjeitä. Siellä oli paljon raadollisuutta, mutta myöskin oli Jumalan voima, joka peitti, ja Jumalan rakkaus ja Jeesuksen veri, joka kasvatti heitä. Mutta tiedättekö, heillä ei ollut Jumalan sanaa, Jumalan kirjaa jokaisella, niin kuin meillä tänä päivänä on. Heillä on ollut pitkiä kirjahyllyjä, heillä on ollut kasetteja, heillä on ollut videoita, mutta näettekö, heillä oli jotain. Heillä oli Kristus ja Jumalan voima. Tämä kristillinen vihre pilaa useimpien meidän elämämme. Meillä ei ole enää itsellä henkilökohtaisesti aikaa kohdata Jumalaa. Kaikkea tarjotaan valmiina pakettina. Teidän huoneisiinne tulee eri kristillisten yhdistysten ja kaiken maailman tilillepanokortteja heitetään nenän alle. Kaikki tulee valmiina pakettina. Enää ei tarvitse muuta kuin vain laittaa määrätty summa pankkitililtä tilikortille. Ei tarvitse kysyä Herralta. Ja tämän takia me menemme kaikessa vaelluksessa ohi. Jumalan kansa ei kysy näin Jumalaltansa, mitä heidän pitää tehdä, mihinkä heidän tulee lähettää se, minkä Jumala on heille uskonut. Jumalan kansa on poikennut monelta kohdin Jumalan viitoittamalta tieltä. Kysykää Herralta neuvoa. Vielä Herra ilmoittaa sanassaan ja henkensä kautta meille, mikä on hänen tahtonsa kaikessa vaelluksessa. Jumalan henki puhuu ja tahtoo sanoa, että sinun kohdallasi Jumalan armo ei jäisi turhaksi. Jumalan armo ei ole ainoastaan sitä, että sinä olet kerran tullut sisälle, vaan Jumalan armo haluaa kasvattaa sinua. Raamattu sanoo näin, rakas ystävä, tämä on vakava sana, kun täällä sanotaan Johanneksen evankeliumissa näin. 3. luku 36. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Kuulitko? Armo voi jäädä turhaksi, kun sinä tulee kuuliainen Jeesukselle, Kristukselle. Minä tiedän tänä aikana opetetaan sellaistakin oppia, että kun kerran on pelastettu, niin aina on pelastettu. Ei ole väliä kuinka eläjä on. Mutta Raamattu ei puhu näin.
Moni uskoo Jumalaan, harva tottelee Jumalaa. Ja ne pelastuvat, jotka ovat kuuliaisia Jeesukselle, jotka seuraavat ylkäänsä, kulkevat hänen jäljissään, ovat ehyellä sydämellä hänellä antautuneita, antaneet elämänsä uhrina Jumalalle. Tässä minä olen, ilman sinua minä en voi mitään. Jumala, minä voin muuttaa itseäni, mutta sinä voit kaikki tehdä. Sinun armoosi minä luotan. Minä näen itsessäni heikkouksia. Minä näen tuonkin synnin. Jumala, anna se anteeksi minulle Jeesuksen tähden ja anna armostasi ylösnousemusvoima, että minä voin voittaa sen ja kulkea eteenpäin, sillä ilman Jeesusta minä en voi mitään. Ja jos sinä tässä mielessä kuljet, niin Jumala ilmestyy sinun teittesi varsille ja sinä et löydä itseäsi sieltä porttojärjestelmästä, mitä me tänä aikana näemme niin väkevästi nousevan. Jumalan kansaa haluaa Jumala nostaa muurin aukkoihin kulkemaan Herran Jeesuksen Kristuksen valmistamaa tieltä. Hän on mennyt edeltä juoksijana edellä ja me saamme kulkea. Hän on meidän uskomme alkaja. Hän on meidän uskomme täyttäjä. Hän kuljettaa meitä, jos me luotamme häneen. Ja minä en voi saarnata teille, rakkaat ystävät, teidän henkenne, teidän sielunne, teidän ruumiinne alueella. Minä en voi, rakkaat ystävät, saarnata teille en tämän maailman lääkäreitä, en tohtoreita, en psykologia. Minä en voi saarnata teille kuin yhtä tietä. Jeesus Kristus auttaa ja on ainoa auttaja. Oikein ihmetyttää, rakkaat ystävät, missä on meidän Jeesuksemme tänä aikana. Kun on niin paljon muita auttajia, kun joku tulee uskovan tykö, niin uskovalla ei ole mitään muuta osoitettavaa hänellä eikä osoitetta kuin Jeesus Kristus. Ei ole mitään muuta pakopaikkaa, johon Jumalan kansa voisi ohjata hädässä olevaa ihmistä kuin Jeesus Kristus. Ei ole mitään muuta tietä, ei mitään muuta kulkusuuntaa kuin Jeesus Kristus. Ei ole mitään muuta. Ei tänä aikana, ei tule muuta kuin Jeesus Kristus. Hän on ainoa tie, totuus ja elämä. Saako Jeesus Kristus auttaa meitä tänä iltana löytämään elävän tien, elävän todellisuuden, Kristuksen Jeesuksen elämäämme todellisena, että me rakastumme häneen. Minä sanon näin, että nyt ei ole leikittelyn aika. Jos koskaan, nyt ei ole leikittelyn aika hengellisillä asioilla. Nyt on aika tarttua kiinni vielä, kun armo koskettaa. Saada armo avuksi oikeaan aikaan, että kun huuto kuuluu, sinä olisit mukana siinä joukossa, joka nousee tuuliin ja pilviin. Rakkaat ystävät, kun te seuraatte Jumalan kansaa, missä tänä päivänä on se kyyneleet, missä on taivas kaipuu, missä Jeesuksen takaisin paluu julistus saa uskovien kyyneleet kaipauksesta ja uskovien silmät täyttymään kyynelistä kaipauksesta ja tuskasta ja ajatuksesta, että kumpa minä pian pääsisin Jeesuksen tykö. Missä on taivas kaipuu, missä on Jeesuksen odottaminen, missä on murtuminen tämän edessä, missä on murtuminen se, että me olemme kerran jokaikinen vastuullisena Jeesuksen edessä uskon elämästämme, missä on kaikki tämä pelko, mikä alkuseurakunnassa oli, kun siellä julistettiin, että hän on tuomari myöskin ja hän on palaava takaisin ja Raamattu sanoo, että ja vielä Herra on tuomitseva kansansa. Me olemme pelastettuja kyllä, mutta jokainen teko, jonka me uskonelämämme aikana teemme ja vaelluksemme aikana, se joutuu tutkittavaksi kerran. Niin on Raamattuun kirjoitettu. Ja vielä sanoisin näin, että on ihanaa, että me saamme tuomita tässä ajassa ja panna pois kaikki, mikä painoo. Se on valtavan ihanaa, jos meitä tuomitaan tässä ajassa. Jumala saakoon viedä sitä syvemmälti myöskin meidän elämässämme. Minä luen tähän yhteyteen vielä Jumalan sanan täältä korintolaiskirjeestä tähän liittyvän 5. luku, sillä 10. ja sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän ruumiissa ollessaan on tehnyt joko hyvää tai pahaa. Kun siis tiedämme, mitä Herran pelko on, niin me koetamme saada ihmisiä uskomaan, mutta Jumala kyllä meidät tuntee, ja minä toivon, että tekin omissa tunnoissa meidät tunnette. Tiedätkö sinä, ystävä? Kerran maksetaan palkka palvelijoille. Hän on tuleva.
eikä hän viivyttele. Tässä huoneessa voi olla joku ihminen. Sillä sanotaan niin, että eikä Herra viivytä lupauksensa täyttämistä, sillä hän on pitkämielinen teitä kohtaan. Hän odottaa, että kaikki ihmiset tulevat parannukseen ja pelastukseen. Ehkä hänen pitkämielisyytensä odottaa vielä Jeesuksen tulemuksen edellä sinun ja minun kohdalla. Hän odottaa, että me tulisimme pelastukseen, että me alkaisimme vaeltamaan kokonaan Herran tiellä. Hänen rakkautensa odottaa, että sinä olet nukkuva neitsyt, joka jää huutamaan tänne. Tämä voi olla kallista hetkeä, kallista aikaa sinulle tänä iltana etsiä Herraa ja hänen kasvojansa. Ja kun te etsitte häntä kaikesta sydämestä ja kaikesta sielusta, niin Raamattu sanoo, että te löydätte hänet. Ja te saatte maistaa Herran hyvyyttä, hänen anteeksi antamusta, hänen ylösnousemusvoimaansa. Ja te saatte kokea, kuinka hän on lääke koko teidän elämäänne. Hän on teidän parantajanne, hän on teidän auttajanne, hän on kansansa kiitoksen keskellä. Ja hän todella kulkee sinun kanssasi ja sinä saat kuulla äänen, mitä tietä sinun tulee kulkea. Jumala antaa sinulle voitelun. Siellä sanotaan ilmestyskirjassa näin, että Jumala tahtoo antaa sinulle silmävoidetta. Tule ja ota silmävoidetta. Ota sitä Jeesukselta tänä iltana. Minä pyydän sinua, ota Jeesukselta. Sillä Raamattu sanoo näin myöskin täällä Jaakobin kirjeessä. Kun me ajattelemme sielun pelastumista, niin usein me ajattelemme myöskin näin, että ne ovat uskomattomisia ihmisiä, kun me sieltä ikään kuin heitä Jumalan valtakuntaan kalastamme, mutta kuulkaa mitä täällä sanotaan, että tämä on myöskin minun ja sinun vastuualueenasi. Täällä sanotaan Jaakobin kirjeessä 5:19, veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Tämä sana voi olla yhtä hyvin jollekin uskovaiselle, niin sanotulle tässä huoneessa. Ei ainoastaan uskomattomalle. Joku, joka on eksynyt pois Herran suoralta tieltä, jonka kohdalla Herran armo on jäämässä turhaksi, jonka kohdalla ehkä Herran pitkämielisyys odottaa tänä iltana. Saakoon Jumala puhua, saakoon Jumala vaikuttaa. Jos teillä on Jumalan mielenmukainen murhe, niin se myöskin kantaa hedelmää Jumalan valtakuntaa. Jos sinä näet oman sydämesi ja minä näen oman sydämeni, ja Jumalan hengen valossa ja paljastamana, aika on pitkällä, ja meidän on hetki nousta kaikenlaisesta unesta. Palata Herran tykö ja sanoa, anna anteeksi meidän syntimme, anna anteeksi meidän rikoksemme, anna anteeksi, me olemme niin monessa laiminlyöneet sinun sanasi, elävää Kristusta. Anna anteeksi, me olemme poikeneet pois. Opeta sinä, Herra, meille teitäsi. Vie meidät perille. Herra, tässä me olemme. Me odotamme sinua, Herra. Meillä itsellämme ei ole mitään, mutta sinulla on kaikki. Opeta sinä meitä. Herra, opeta sinä meitä. Jeesus Kristus. Isä, me ylistämme Jeesuksesta ja kiitämme hänestä. Kiitos siitä, että sinä puhut meille ja vaikutat. Ja Herra, sinun sanasi on totuus. Ja Jeesus Kristus sanoi itse näin, että minä olen tie, totuus ja elämä. Kiitos siitä, että me saamme kysyä tätä tietä. Johdata sinä meitä totuuden tietä. Kiitos siitä, että olet antanut meille Pyhän Hengen ja Herra, joka johdattaa meidät kaikkeen totuuteen ja tulevaiset hän meille julistaa. Valmista, Herra, morsiantasi. Valmista meidän sydäntämme irrottautumaan kaikesta siitä, mikä olisi sinun sanasi mukaista. Anna meidän palata, Herra, jälleen sinun teillesi, Herra. Anna meidän vihkiytyä morsiussieluiksi, Herra, sinulle. Anna meidän vihkiytyä, Herra, ehyellä sydämellä sinulle, Herra.
ettei sinun armosi jäisi meidän kohdallamme turhaksi, Herra. Herra, puhu sinä meille. Herra, kiitos siitä, että sinä puhut meille. Kiitos siitä, että sinä olet lähettänyt sanasi, ja Herra, sinä parannat kansasi, pelastat sen kuolemasta, Herra, tänäkin iltana. Kiitos siitä, että sinä autat meitä, joka kuljemme kuoleman varjon maassa. Kiitos siitä, että sinun Pyhä Henkesi ohjaa meidät kaikkeen totuuteen. Kiitos siitä, että Jeesuksen Kristuksen Jumalan ainosyntyisen pojan veri puhdistaa meidän sisimpäämme kaiken, Herra. Kiitos siitä, että tämä rakkaus peittää syntien paljuuden meidän elämästämme. Kiitos siitä, että Herra, sinä puhut meille parannuksen sanomaa. Kiitos siitä, että sinä puhut meille veren sanomaa, armo ja rakkauden anteeksiantamuksen sanomaa. Kiitos siitä, että sinä puhut meille aina. Herra, sinä puhut tällä tavoin meille aina. Sinä haavoitat ja sinä parannat. Sinä osoitat meidän, Herra, syntisyytemme, meidän sairautemme syyn, olkoon se hengellistä tai ruumiillista sairautta. Sinä osoitat sen meille ja sinä osoitat myöskin parantumisen tie, Herra, sinun siipiesi alla. Ja tähän sanomaan me luotamme, Herra, ja me rukoilemme, Herra, toinen toistemme puolesta, Herra. Oikein vuorata armo ja rukouksen henkeä meidän jokaisen päälle. Vuorata, Jumala rakas, tässä taistelussa. Sinä olet luvannut johdattaa niitä, jotka kulkevat rukoille, Herra, ja etsivät sinua, Herra. Oi kunnia Jumalalle. Sinä näet täällä monia sydämiä, jotka he ovat, Herra, ovat sinun edessäsi juuri tällä hetkellä kyselevinä, Herra. Kiitos siitä, että sinä olet antanut kysymysmerkkejä, mutta sinä olet myöskin vastaukset kaikkiin, sillä Kristuksessa kaikki lupaukset ovat niin ja aamen. Oi kunnia Jumalalle, että tänä iltana me olemme saaneet kokea vastauksia myöskin uskon elämään. Kiitos siitä, että me saamme kokea, Herra, sinun väkevää voiteluasi, Herra, tulevina päivinä. Kiitos siitä, että, Herra, vaikka meillä on vaikeuksia, meillä on taisteluja edessäpäin, mutta, Herra, sinä olet voittanut, sinä olet kuningas ja Herra. Kiitos siitä, että me olemme saaneet